Moikka kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä huomasin äsken, että on ihan kavala akustiikka tässä huoneessa. Tänään mä ajattelin testailla pikkasen slimeja ja täällä on sekä ulkomaalaisia slimeja, tai siis niinku ulkomailta ostettuja, että niinku täältä Suomesta ostettuja. Mulla on täällä siis Venäjältä ja Saksasta ostettuja slimeja ja nää saksalaiset slimet on ollut mulla varmaan jo kuukauden, enemmän jopa. Siitä minun Saksan matkasta, joten mä toivon, että mä en ole mennyt mitenkään pilalle tai jotain muuta sellaista, mutta aloitetaan tästä. Tämä on siis tää Tigerin slime kit, eli tässä niinku tehdään itse slimeja, ja mä oon kuullut tästä aivan liian paljon hyvää palautetta, joten mulla oli tietenkin pakko kokeilla tätä. Ja siis, jos joku ei vielä tiedä, mikä tää on, niin tää on tämmönen jauhe, johon lisätään vettä, annetaan olla 10 minuuttia ja sitten tästä tulee slimea. Tämä maksaa vain 2 €, joten jos tämä toimii, tämä on ihan törkeen hyvä. Ja mua kiinnostaisi niinku tietää, että mikä tämä oikein on tämä jauhe, mutta täällä ei ole vissiin mitään ainesosajuttuja. Mut siis joo, mä halusin niinku testata tätä, mutta mä en halunnut tehdä tälle niinku kokonaan erillistä videota, niin sen takia mä yhdistin näitä. Mun kynnet on pikkasen märät. Struggle. Yes. Mä ostin tosiaan sinistä ja siellä oli myös pinkkejä, mutta mä päätin, että sininen olisi mulle kivempi. Tässä on myös tämmönen tarra juttu, että made by. Täällä ei ole vissiin mitään mittoja tässä kupissa, mutta näissä ohjeissa ainakin sanottiin, että pitää kaataa 60 ml vettä. Se näyttää siltä, että tää olisi niinku puoliväliin kaadettu. Okei. Okay. Eli jauhe. Mä en saa tätä auki vaan saksiin. Yes. Mä oikeesti kiinnostaa todella paljon, mikä tää jauhe oikein on. Että tää ei varmaankaan ole mitään PVA:ta, koska sit tää pitää aktivoida ihan eri ainesosilla. Et ei todellakaan millään vedellä. Käyn kaatamassa tähän vettä ja nähdään sitten, kun tää on ollut 10 minuuttia. Ei kun nähdään sitten, kun mä oon kaatanut tänne tämän veden. Okei, eli mä oon nyt sekoitellut tätä noin 1,5 minuuttia. Laitetaan tää nyt sivuun, annetaan tän olla ja nähdään sitten 10 minuutin kuluttua. Tai siis katsotaan, että miten tuo voi 10 minuutin kuluttua. Mutta sillä välin mä kokeilen näitä muita slimeja, joista mä oon todella innoissani. Mä kokeilin aluksi näitä saksalaisia slimeja, koska nää on nyt ollut mulla oikeesti aika pitkään. Eli tää eka on tämmönen joku tulivuorislime. Tää maksoo 3,95. Siis kun mä luin, että mitä tää sisältää, niin mä olin ihan shokissa, koska tässä on niinku booraksia. Tässä sanottiin, että pese kädet ennen ja käytön jälkeen. Ja siis tää on kyllä ihan tietty juttu, että pitää tästä kädet. Mutta tää oli niinku kuvailtu tosi pelottavasti, niin mä en edes halua oikeesti koskea tähän. Okei. Ja mä oon jossakin muualla kans nähnyt näitä, että jossain Taimaassa vissiin. Mä en oo siis Taimaassa käynyt, mutta netin kautta on nähnyt. Tää ei oikein venyy, kattokaa, että tää vaan repeytyy tälleen oudosti. Ei muutenkaan tunnu yhtään kivalta, niinku juu. Mä en halua edes leikkiä tällä ollenkaan, mutta siis tää on kova, tää ei veny. Tästä ei lähde yhtään mitään ääniä, niinku ei edes oo alkuperäinen slime. Et alkuperäinen slime on tämmönen ihan litkuja. Niin. Tästäkö mä maksan 4 €? Okei, mä annan tälle varmaan 0,5 oikeesti, en tykkää yhtään. Ja sori kun mä menin tän niin nopeasti, että mä en oikein kertonut tästä mitään, mutta mä en oikein halua edes koskea tohon, mua pelottaa. Ja sit kun tuo vielä haisee pikkasen semmoselle. Okei, toinen on tämän näköinen. Ja kun mä tulin takas Suomeen Saksasta ja mä kävin Tigerissa, niin mä olin sille, että onkohan tämä sittenkään niin saksalainen, koska Tigerissa on ihan samannäköisiä slimeja myytävänä. Mä en muista, paljon tää makso, mutta tää on siis tämmönen pieruslime. Eli siis, kuten mä sanoinkin, niin tää on tämmönen pieruslime. Tää on ihanan värinen oikeesti. Kokeillaan nyt tätä pieroja. Mitä? Oh. Mut sinänsä mä antaisin tälle ihan niinku 4-5, koska mun kamera liikkuu. Nää äänet, mitkä tästä lähtee, on ihan kivoja. Ja täällä on hauska leikkiä. Mutta tää haisee. Ei veny hirveänä. Ihan kiva, mutta ei veny. Väri oli ihana kyllä. Okei, mä oon kokkailen nyt näitä venäläisiä slimeja. Eli ekana mulla on täällä tää M&M slime. Ja siellä oli myös, muistaakseni, sinisiä ja vihreitä ja keltaisia, mutta tässä on ilmakupla. Wow! Sitä on ihana läpinäkyvä tämmönen pati. Ja tässä on myös jotain hileitä. Niin, tää on ihan perus pati. Tää repeilee helposti. Mut siis niinku patiks tää on ihan tärkein kivaa.
Ja tää taisi maksaa jotain alle euron, niin mä annan tälle 3/5, koska mä en yhtään tykkää tämmöisistä repeilevistä slimeista. Mut nää äänet, jotka tästä lähti, tai lähtee, niin on ihania. Plus tätä jotenkin tosi niinku kiva tälle niinku puristella, että tää menis tälle pieneksi pahoitusterapiaan. Ja siis tää pakkaus on aivan törkeen söpö, tietenkin. Sit mä haluan kokeilla tätä tähän heti perään. Tää on vaan puoliks tähän. Mitä hitsiä? Tää kaveri on jännä, tää ei tunnu yhtään pakilta. Ei veny myöskään hirveän paljon. Tässä on jotain niinku... Mitä nää on nää mustat jutut täällä? Ja sit kun tää ei veny, niin tuntuu siltä, että tässä sisällä olisi jotain niinku hiuksia tai semmoista, mutta ne ei oo hiuksia. Mut tää oli kans tosi halpa, niin kyllä ymmärrän, että miksi tää on tän laatuinen. Mä annan tälle varmaan 2/5. Tää on kuitenkin ihan kiva, niin mut nää roskat täällä kuitenkin niinku epämiellyttävää. Minä en tiedä, on varmaan vaan irronnut tässä pakkauksesta jotain, ja siis bonus tietenkin tässä pakkauksessa, kun tää on ihan törkeä sopia tämmönen maatähtinä. Mulla on täällä enää jäljellä 3 tämmöstä lippuslaimia, ja tää yksi on jo avattu, koska mun pikkusikko kokeili tätä, mutta mä en oo kokeillut. Mä en tiedä, miksi mä ostin 3, mutta mä avaan nyt ihan oman tän täällä. Ja nää kaikki on vissiin samanvärisiä, paitsi tää on ehkä pikkusen vihreämpi, tää minkä mä avaan nyt. Tää tuntuu ihan vedeltä. Tää taitaa olla just tällä maailman perus slime. Wow. Oh my god. Tää on liian jännän tuntunen. Hui! Oi, siis tää on ihan litkua. Mut siis vissiin näitä ei saa tälleen yhdistettyä takas, kun niinku repii kerran. Mä en kyllä tiedä, miten näillä kuuluu leikkiä, kun tää tuntuu niin jännältä oikeesti. Mä annan näille varmaan 4/5, koska ne on niin jännän tuntuisia oikeesti. Mä en oo koskaan leikkinyt tämmösiä slimeja. Et mä tiedän, että Tigerista esimerkiksi saa tuon tyyppisiä slimeja, mut ne ei niinku oo yhtä litkusia. Mut niin, mitenköhän tämä kaveri voi? Hei! Nyt on kulunut about 8 minuuttia. Okei, eli... Tää on niinku... Mä en edes tiedä, mihin tätä voi vertailla. Siis, en minä tiedä. Tää on... Ai niin, vähän niinku ois tekolumislime. Tiettähän se, johon lisätään vettä ja sitten siitä tehdään. Mut vähän niinku se jauhe ois itse ollut se. En minä osaa selittää, tää on jännän tuntunut. Wow. Tää venyy ihan kivasti. Tästä ei hirveänä lähde näitä kupla-ääniä, mutta onnistukaan täällä, jos tekee tää näitä. Okei, siis mä kokeilin äsken, että jos tästä lähtis ääniä silleen, niin kuin jos tekee näin, niin ei lähe, mutta tietenkin tosi jännän tuntuu mun jalassa oli kärpäinen. Siinä pakkauksessa tosiaan luki, että jos tälle ei leiki 3-4 päivää, niin sitten tää menee huonoksi ja tästä tulee vetistä, eikä sitä saa enää korjattua. Niin, musta olisi kiva kokeilla, että jos mä saisin kuitenkin tämän jollakin korjattua. Mut niin, mä annan tälle ihan 5/5. Tää on tosi kiva. Tää on kiva niinku kokeilu, että miten itellä onnistuu tehdä slime ja niin. Ja ihan hintansa väärin. Paisee kyllä aika pahalta. Ihan sama, annetaan se olla. Mut niin, tässä oli tää video ja mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin muista pistää peukut pystyyn ja joo, eipä mulla muuta, joten heippa! Mä nähdään sitten seuraavassa videossa.